Google Local Guides on ohjelma, jonka avulla käyttäjät voivat lähettää arvosteluja, valokuvia ja tietoja paikallisista yrityksistä ja nähtävyyksistä. Jakamalla kokemuksiaan ja tietojaan Local Guides, oppaat auttavat muita tekemään tietoisia päätöksiä ruokailu-, ostos- ja tutkimuspaikoista. Ohjelma palkitsee käyttäjiä pisteillä heidän panoksestaan, mikä voi johtaa etuihin, kuten uusiin Google-ominaisuuksiin ja eksklusiivisiin tapahtumiin. Local Guides-oppaat tulevat kaikilta elämänaloilta, jokaisella on oma ainutlaatuinen näkökulmansa ja asiantuntemuksensa. Jotkut ovat ruokailijoita, jotka rakastavat kokeilla uusia ravintoloita ja jakaa suosikkiruokiaan. Toiset ovat innokkaita matkailijoita, jotka nauttivat piilotettujen helmien löytämisestä omassa kaupungissaan tai ympäri maailmaa. Kirjoittavatpa he yksityiskohtaisia arvosteluja, lähettävät upeita valokuvia tai vastaavat muiden käyttäjien kysymyksiin, Local Guides-oppaat ovat ratkaisevassa roolissa elävän ja avuliaan yhteisön rakentamisessa. Yhteistyöllään Local Guides-oppaat luovat arvokkaan resurssin kaikille, jotka haluavat löytää uusia paikkoja ja kokemuksia. Trendikäsistä kahviloista perheystävällisiin puistoihin Local Guides-oppaiden jakamat oivallukset ja suositukset auttavat ihmisiä saamaan yhteyden ympäristöönsä ja hyödyntämään aikaansa missä tahansa. Joten kun seuraavan kerran etsit hyvää ruokapaikkaa tai hauskaa aktiviteettia kokeiltavaksi, harkitse Google Local Guides-oppaan ottamista saadaksesi luotettavia neuvoja ja sisäpiirivinkkejä.